Tuote toimii tehokkaasti ja koiralle kipua aiheuttamatta. Sen toiminta perustuu säikäytykseen koiran kaulassa olevasta pannasta tulevaan suihkeeseen. Koiran säikähdys perustuu 3 aistin samanaikaiseen hyödyntämiseen: kuuloon, näköaistiin ja kosketukseen. Näin JetCare System FreeZone toimii. Lähetin lähettää radiosignaalin antennilankaan. Sen avulla määritellään suihkeen reagointialue langan molemmin puolin. Alueen laajuutta voidaan säätää potentiometrin avulla. Alueita voidaan kaventaa tai leventää aina 6 metriin. Vastaanotinpanta reagoi, kun se viedään reagointialueelle. Se antaa äänimerkin ja sen jälkeen lyhyitä suihauksia. Vastaanotinpanta lakaa toimimasta, kun koira poistuu ennalta määritellyltä reagointialueelta.